No niin, nyt on uusi päivä. Se oli numero 17, joka on tuossa. Pakko sanoa, että tää joulukuu menee kyllä vähän liian nopeasti omaan kokoihin. Nyt tuli 5 pippurin pussi. Sori, piti vähän ravistella että sai noin lihat vähän liikkumaan tältä pussista. Se katsotaan mitä ekaa, 5 pippuria. Valkosipuli, musta pippuri, maustepippuri, rosepippuri, valkopippuri, viherpippuri ja korianderi. Eli täällä on aika tuju pläjäys. Ai että, tää on oikeesti tuoksuu kunnolla pippureilta. No huh. Joo. Tää maistuu taas siltä, kun sä oot syönyt jotain keittoa. Sit sulla tulee sieltä joku pippuri. Sä et tiedä, että sä syöt sen pippuri. Ja se vähän niinku polta, mut tuntuu kun on makupläjäys suus. Ja sit siihen päälle niinku varmaan kilo suolaa päällä. Tää saa... No mä en tiedä. No teillekin. Annetaan 2/5. Tuli parempi kuin se eilinen. Se mikä ingivääri juttu olikaan. Joo, tässä tää maistuu. Pippuri. Nyt mä en tiedä mikä nies, kun nyt oli 5 erilaista, mutta pitäisikö ne eri tavalla maistua. No joo. Menähtään taas huomenna. Heippa hei!